Terve vuon. Mä heitän pikaisesti tulupat tähän. Viis oviseen primeen. Rosko on tuo. Roska pasahti, paska rosahti. Mennäpäs tuolla. Suihkumoottorilla tuota. Nyt on ensimmäistä kertaa käytössä tämä uusi kompur. Timku. Jos tällä tulisi ajettu vaan huomenna töihin. Tähän sitä on muuten joskus vaihdettu tuo tämän puolen tuo lock. Mä oon ehkä joskus pienessä kolaarissa ollut, veikkoisin. Tai en tiedä onko sitten, ei nyt ruostuna ole. Mutta on tämä, vähän eri värine on. Kun tämä. Eipä se en menoa haettu. Ei se haihän se nyt. Mitä se nyt haittaa? Vaihdetaanpa nyt uudet Denson tulupat tähän. Mikä helvetin tulupa kuskin minä on perkele. Kohta alkaa tuo F1-set, muuten tätä kirjoittaessa alkaa F1-set kohta. Niin tota, sille lähtee tuo pottas puolupaikalta. Teen paljon paskoa, tuolla on sille täynnä paskoa. Laitanpas nyt tuluppa siihen. Uudet nämä Denson tutuhan minä vaihan siihen toiseen Primeraan vaihan. Sehän on muuten samanlainen, mutta se on vaan tuota konttiperäinen SLX-varuste. Samanlainen on samanlainen moottori, yksi 6-16 venttiilinen ja sitten on tuota manulouta. En tiedä, ei ole varmaan tullut puheet, mutta ne on samanlainen. Muuten, mutta tämä on vaan tämmönen. No. Mutta sulupa ehkä nyt on vikaa kierteli. Vähän kuulosti, että vähän huonommin lähtöä käyntiin kuin tuo vanahempi. Tai enempi ajettu. Että onko tässä tulupat? Tulupat niin vanahat. Sekin on mahdollista. Tässä minähän huolsin tähän öljyt vaan ja suodattimet silloin kesällä. Katsotaanpas minkälainen on tulppa. On nämä vanahemmat on kun tuota. Tässä ihan silmälasit. Masennuslasit. On nämä ehkä huonompi kuntoiset on kuin mitä on tuossa toisessa oli. Isi, pannaanpas se. Tästä voi irtoa tämä tuppela. Denson tuupat on mikä helvetin tuupa kuskin minä. Pannaanpas uudet tuupat. Denson tuupat pannaan. Hommat skuaa. Näissä on kyllä, nämä on kyllä hienot ahtavat tulupat. Minä saan ne vielä sinne paikalle. Vähän se ei jää tuo tuppelo vaan siihen.
kumituppela on tuo. Jääp siihen sitten sitä, siinäpä sitä on sitten tietäminen. Nuu, ja se pitäis nuu, jotta se kestäis. Jos tipahtaa siitä mennöä tuo. Mähän ei tarvi niin olla jatkovarssin kanssa käännetty. Se jäi sinne. Panemat tuon paikoilleen siihen. Noin. Sitten toinen. Näköön seuraava potilas sitten voisi vähän tulppaampana. Eiköhän tullut. No kyllä semmoisessa syventessä tässä. Mä oon ehkä olleet nämä tulupat jonni aikoo tässä vaikuttaa siltä. Sytytyskluppin vaihto on semmoinen perushommo. Tuo. Vaihdetaan uudet tensot siihen, niin rupeaa hommat skuvaamaan se. Tulee nyt hyvää immeni sitä. Tulee nyt sieltä. Mikä helvetin tuluppa kuskin minä olen. Saatan noitten sahaa tuulemaan ruppeen nyt. Hienot tulupat. Mahtavat tulupat. Näillä sytytys toimii varmasti ehkä. Oiva pattes. Noin. Panna sinne. Tuluppa kähleä pitiin tuluppa kuskin minä. Äsken näin kameran toiseen kohdin, niin nyt ei vaan nyt jää näkemätä mikä tässä hommassa. Jokin vielä näkemätä, entä sitten ole kenelläkään kiva. Noin. Lopannaan tuohon. Noin. Sitten otetaan tuo. No. Tiukka, eihän se pitää. Sitten otetaan tuo siitä. Yllättävän tiukassa on. Mä oon kyllä varmasti olleet pitkän nämä tulpat. Vaikuttaa vähän siltä. Vielä olisi yksi suotavaa paikoille, että onko tämä toivottavasti lähtöä irti. Perkele! Ei vielä, ei. Tulen nyt. Tulen. On huomattavasti likaisemmat on kuin mitä tuossa toisessa on. Huomattavasti. Kyllä tuluppiin vaihto kyllä semmonen perus huolto kyllä, että ei se niinku tulupatkin ne on kuluvia osi. Kähelevitin tuluppa kuskin minä on perkele.
solupätki on kuluvia osi. Helvetti tuulemaan silloin kun pahvi louti ja... Siellä sitten vielä yksi potilas. Katsotaanpas. Tähän mennessä mennään hyvin, mutta se on sun viimeinen, joka aina se pistää sitten kunnolla hankki. Niinhän se on. Onnen piellä vähän. Aika tiukka. Mä on ollut vähän tuntuu, että on niinku hapettunut tuonne kouluihinsa. No tämä jos ei oo kunnossa, niin sitten jo tuota... Sitten kun se ei oikein polta kunnolla käynnistysongelmia, sitten mennään katalysaattoriin. Ja se jää vähän palaamatonta bensoa. Siitä ei katalysaattori ei sitten tykkää. Joo, on nämä aika mustat on kyllä. Mene lahe! Viimeistä viimeistä. Sillä viisi. Se on siellä ja pannaanpas tuo vielä siitä. Siihen. Noin. Kadu talteen ja katsotaan lähtökö se ennen käyntiin. Ikinä! No minä kun kulupas meitä ei saakin tarvistoon. Tiedän vaikka tarvistoon miten. Jätän ne tuo. Kiinni on kiinni on kiinni on kiinni on no, on kiinni ja no on kiinni hyvästi ja kokeillaanpa mitä se virkkaa. Virkkaatko mitta? Lämmin kuin ketään koska. Noin nikkä. Se hyrii. Tää huomenna lähtee tällä. Tällä ajelemaan töihin. Mukava ajella. Olen tuota seisontaa merhun vaikka viikko. Rupen viikko aina
viikko aina autolla ajaa. Joo, no nyt on tulupat ja nyt lähden katsomaan vormulot. Tätä kun katot, niin varmaan jo tiedetään, miten käy vormuloissa. Joo.